Oot lähtenyt. Tultiin käymään. Nopea testi. Pikatesti. Pikatesti. Laitais kytkin levyt. Se on hyvä tässä vaiheessa, kun ei ole lähdetty edes ajaa. Ollaan menetty yksi mutka. Yksi mutka. Otatko taas pakoputken käsivarsille? En tällä kertaa mielellään. Mä varustaudun tällä kertaa, kun mulla pitkä saani. No niin. Kardani on paskana. Toi liimaus on pettänyt. No niin. Ja nyt sitten tää on niinku alumiini liimattu tuohon rautaan kiinni ja täältä oikein tulee puikkoa, kun se on tietenkin pyörinyt tuolla välissä. No se ei nyt kestä. Ei, eri keppäreitä. Onnistuuko? Tietenkin. Pientä updatea, miten auto toimii? No nytten toimii itse asiassa ihan yllättävän hienosti, että ei mitään. Tää mikä on niin vähän, se nostaa öljylämpöä. Kaikki muut vedenlämmöt, imulämmöt, pakolämmöt ja kaikki tämmöset pysyy niin tosi hyvänä, mutta öljylämpö on se vähän kipittää ylöspäin. Et vähän ihkeä jopa 2 vetoakin vetää ihan putkeen, että joutuu melkein yhden kierroksen ainakin jäähyttelemään siinä, että saa niin lämmöt sinne jonnekin vähän alle 100 sen, kun lähtee syöttää sitä seuraavaa vetoa. Ja tosiaan tuo meidän öljykulleri ei ole ihan paras, se tiedetään, se on aika ahdas ja kuristaa jonnin verran. Se on toki oma piirinsä, se kierton vakioöljypumpun kautta, vaan tosiaan niin ihan omana sähköpumppuna kierretään sen lävite. Se kuristaminen ei sinänsä haittaa muuta kuin sitä, että se ei ole kovin tehokas. Ja sille tarvii varmaan tehdä joku päivitys. Totta kai nyt autossa on enemmän voimaa kuin viime vuonna ja mitä enemmän voimaa, niin sitä enemmän lämpöä. Niin. Mut imulämmöt on tippunut, koska nyt taas pakopuoli hengittää niin paljon paremmin. Mut öljylämmöt on vähän noussut. Ja mitäs muuta? Muuten toimii kaikki ihan hienosti. Toki oli se pientä probleemaakin. Meillä on jo Skardani ja mikä se meidän ensimmäinen probleema oli? Kaasuläppä. Niin, kaasuläppä, joo. Että tämmösiä jotain ihan ensitesti perussettejä, että joutuu vähän jotain insailemaan ja touhuilemaan, mutta kaikki ihan hyviä. Vielä on rengasta paljon jäljellä. Ja On sitä vielä muutama tossa. pääsee vielä onneksi ajamaan, ei tarvii vielä lopetella. Hyvä. No niin, 4 paria ajettiin nyt renkaita ja
Mutta ei, silti auto toimi niin kuin silloin hienosti kun se toimi. Ja siksi miksi ei enää jatketa, niin meillä on moottorin korvake, niin kun se kumi tällä hetkellä rikki ja se heiluu, niin kun, tiedätkö, siellä se koko moottori niin aika paljon niin ylös alas ja se täristää jonnin verran ja se ei ole hyvä juttu tietenkään meidän moottorille, ei ahtoputkille, ei pakosarille, ei downpipelle, ei vaihelaatikolle eikä millekään. Jotenka sen takia ei haluta rikkoa mitään lisää, kaikki toimii nyt hyvin, ei tarvitse vaihtaa mitään muuta kuin ne ainoastaan. Ja toki kyllä meille pieni to-do-lista tarvii, että me ollaan valmis niin sitten Italiaan ja meillä on 5 päivää aikaa tehdä ne kaikki huollot tuohon autoon. Näillä reineillä mennään silti joka tapauksessa sinne ja onneksi on ollut se Kiina ja on saanut siellä Kiinassa ajaa ja nyt kuitenkin täällä noin kun ajeli tuolla autolla niin tuntui kyllä hyvälle ja sai siihen niin vähän varmuutta ja luottoa miten se auto käyttäytyy sun muuta, niin ei pitäisi olla mitään paniikkia tähän, että näillä eväillä. Ensitest oli tällaiset ja ei ehkä ihan parhaat mahdolliset, mutta en tiedä. Ei ollut varmaan huonommat. Ei täyskatastrofi. Ei vähän ohjelmaa, mutta totta kai on odotettu se, taikka niin kuin siis tiesinkin, että ei nää varmaan niin kuin ihan parhaat testit voi olla, koska tosi paljon rakennettiin talvella motorhomea ja Chaser oli tosi paljon vähäisemmällä laitolla tää talvi, että ei vaan yksinkertaisesti aika riitä tehdä molempia ihan 100% minttiin, niin tää ei ole tämän näköinen. Nyt huoletaan ja fiksaillaan ja sitten Italiaan. Ollaan saavuttu Italian aurinkoon. On aika upea lämpötila täällä ja hyvää keli. Saatiin just videon kanssa radalta vähän aikaa sitten kun Asumaakin pesee meidän kärryä siellä painepesurilla ilman paitaa, niin on kyllä keli semmonen, että kyllä helpaa. Suomessa tuuli ihan törkeästi, jopa luntakin eilen ja kaikkea, niin tää on kyllä kaukana siitä. Ja nyt saa viettää pitkän viikonlopun täällä näin, niin mikäs sen parempi. Tässä lähdetään reissu. Kyllä. Se oli se Jonni Verkestä. Pariseeko se ahi? Joo, haruuvattu tuoli. Hello! Mites täällä pörisee? Ei tässä kummempia. Mini front tire. Yeah. Super. Renkaan vaihtopisteenä tuolla vieläkätulilla. Mitä oli aika nappiajoitus? Joo, viimeiset 4 kappaletta, mutta sehän riittää meille. Jep. Ja nää on etusia. Joo. Alkaaks auto olla pikkuhiljaa huomista varten kunnossa? Joo, kyllä se pikkuhiljaa vielä perään vaihtaa lyhyemmät pinnapultit, kun meillä on tuo vakaa tossa, niin ei mahtunut tuo kansi tulee noilla omilla pinnapultoilla pois, kun tää on uusi perä meidän. Joo, siellä ei ole nyt Wintersikin, vaan siellä on Bulldogkikin. Joo. Semmonen päivitys tuli. Sitten vielä odotellaan, että tulee toi öljyjäähyttimen tuo sähköinen öljypumppu uusi. Niin vaihdetaan se vielä huomista varten. Mikäs vika vanhas? Kyllä se vähän vaikuttaa siltä, että siinä alkaa
olla vähän virtaavuus niinku huonona. Se on ollut monta vuotta aika kovalla käytöllä. Niin kokeillaan, että jos se nyt vielä tehostaisi öljyn jäähtymistä, että kun sinne laitetaan ihan pakka uusi pumppu, niin joo. Sitä varten. Ei mitään. Illalla paraati. Illalla paraati, joo. Dodi! Alkaa olla kaikki paikat aika olla mintissä ja ensimmäinen yö on mekaanikot ja myös Tyyskä siellä nukkunut ja Tino Rahiäijänä niin nukkunut kärryssä ja Scaniassa ja ilmeisestikin uni maistui ihan hyvin ja ei kukaan ainakaan vielä ole kuollut siihen yöhön. Eli on varmaan puhas kärrykin. Ja Italia auringossa kaikki hyvin, alkaa paraati ihan kohta. Käytiin Immosen kanssa ilmoittautumassa, ottamassa uudet kuvat. Piti jo kuvata silleen, että 1 ja 2 ja 3, mutta onneksi meillä tulee aina pelkästään se 1 vaan näkyviin niissä liveissä riimeissä, niin päästä sen ruudun näkee jossain vaiheessa. Ei vaan, siis ei ole tähän kilpailuun todellakaan niinku parhaat mahdolliset valmistautumiset. Ja toki mitä jutellut näiden muiden kanssa, niin ei se kaikilla muillakaan ole. Että esimerkiksi Korpulinskikin sanoi, että se on vetänyt 1 testit ja ne ei mennyt kanssa ihan putkeen sillä ja sitten tuli suoraan tänne ajamaan. Ja meillähän on siis tosiaan semmonen tilanne, että me käytiin Pesämäellä testaamassa, reenaamassa. Tosi paljon oli ongelmia, meni kaasuläppää, meni kardaania, auto tärisi tosi paljon ja me pystyttiin ajamaan vaan ainoastaan 4 rengasta siellä Pesämäen testeillä. Ja sitten loppu meillä oli tätä auton laittamista kuntoon ja yritän saada öljylämpöjä kanssa kuriin ja kärryn pakkaamista ja kaikkea, että me ei päästy ajelee enempää. Ja nyt me ollaan tosiaan täällä Italiassa Mastersin kisassa, missä ei ole ylimääräistä reenipäivää, vaan kaikki tapahtuu niin kuin yhdessä päivässä, eli eka reenit, muutaman kerran pääsee radalle ja sitten sen jälkeen alkaa kaavio ja pakko suorittaa tai oot ulkona kaaviosta. Ja mä en ole itse ollut ikinä näin huonolla valmistautumisella niin kuin kilpailuissa. Ja toki on mulla se Kiinan hyvä reeni siellä alla, mutta se on eri auto taas kyseessä. Se, että mun oma Chaseri on niin paljon erilainen aja kuin se Skyline siellä, että saa nähdä, toivotaan parasta ja pelätään totta kai pahinta. Ja nyt alkaakin vehkeet täällä käynnistyä ja alkaa tosiaan paraati. Mennään käymään tuolla Italian ytimessä. Tai en mä tiedä kuinka ydin se on, mutta täällä on joku semmonen hieno parkkis, mihin mennään kaikki Mastersin autot sinne ja heitään ne upeasti riville ja esille ja fanit pääsee moikkailemaan meitä ja näin. Niin semmoista seuraavaksi. Dodi, täällä ollaan paraatissa ja niin kuin näkyy niin keskellä tämmöistä upeata katua ja ihmisiä aika hulluna täällä paikalla. Oli vähän nihkeitä sajella, mentiin yllättävän hiljaa ja ollaan ykkösvaihteella ja vähän koko ajan piti kytkytä vähän luistaa sun muuta ja pelotti aina vähän kytkimen puolesta, mutta aika mukava on kyllä joka tapauksessa tää paraati katuu ja on hyvän näköinen, ihmisiä paljon ja musiikki soi ja näyttävät driftiautot täällä näin, niin mikä sen parempi. Nyt tuntee kyllä oikeesti, että kausi on alkanut ja ei ole enää off-season, vaan ollaan on-seasonin puolella niin kuin JZ Driftinkin puolesta, niin on nättiä.
oikein hyvää huomenta. Tänään on perjantai, eli lajittelupäivä ja yö on nukuttu hyvin. En itse asiassa tullut edes katsomaan ensimmäistä reeniryhmää, vaan tulin tähän tälleen vähän niinku tunnin myöhemmin kuin normaalisti, koska itse tässä C-ryhmässä ja ajattelin katsella itse läpi noin B-reeniryhmän ajot ja totta kai lähtee itse ajamaan siihen C-ryhmään reeniä. Ja auto pitäisi olla iskussa ja kaikki kunnossa ja toivotaan, että sais hyvät treenit ja onnistuneet treenit ja sais ajaa koko ajan eikä olisi autossa tai tekniikassa ropleemaan. Ja renkaan vaihtaminen tapahtuu ei tässä varikolla, vaan tuossa pittisuoralla. Se on vähän nopein vaihtaa renkaat, yritän olla tosi nopeita siinä ja saat maksimaalinen reeni rovittu. Onko se reenit? Alkamassa. Joo. Ekotreenit. Niin. C-ryhmässä. Joo. Eli parhaassa ryhmässä. Maistuuko? Maistuu. Kato nyt. On pikkasen siisti näkymä täältä. Näkee hyvin. Joo, Ahveniston Artukaisten parkkipaikalta on pikkasen pitkä matka muuten tänne. Onko? Maistuu. No niin. Nyt on 2 treenit ruovittu ja ensimmäiset treenit meni mun mielestä vähän huonosti. Mulla oli ongelma tosiaan siinä kiihdytyksessä ja nyt tää jälkimmäinen reeni niin tosi hyvä. Tykkäsin kyllä kovasti ja nyt kiihdytyksessä ei ongelmaa ja sen jälkeen kun kiihdytyksessä ei ongelmaa niin ei rupea heti etrissä ja harmittaa, että ei vitsi. Et nyt tosiaan menee niin, että pystyy syöttämään hienosti ja on aika niinku varma fiilis jo ja semmonen niinku hyvä kilpailufiilis ja semmonen luottavainen olo. Toki taso on tällä ihan jäätävä, vielä voi tapahtua ihan mitä vaan ja voi olla, että no en halua maalata mitään piruja seinille, mutta niinku siis joo, helppoahan tää tietenkään oo edes päästä kaavioon, mutta nyt tuntuu kyllä hyvälle ja toivottavasti huomenna ollaan siellä ja tänään ajetaan hyvät pisteet mutta on kyllä semmonen fiilis, että sai tuossa nyt treenattua ja toki olisi voinut vielä enemmänkin, mutta ihan hyvältä tuntuu ja auto toimii hyvin ja ei mitään probleemaa missään. Äsken kävi vähän viitsekkiä tökkäsemässä vähän viimeisessä reinivedossa. Vähän ei tullut vedolle oikein siinä jarrutuskohdalla paljon. Mä vähän vitsi nyt mennään jo, mutta ei lähtenyt syöttää. Mutta hauskaa on ja keli on upea ja kaikki hyvin. Mennään eteenpäin kohti lajitteluita. To hear me when
Lauantai-päivä. Lauantai-päivä. Eilen oli perjantai- ja lajittelupäivä. Joo. Reenailtiin pari sessaria ja sitten oli lajittelut päälle. Joo, se meni ne lajittelut vähän, niin mulla eilen oli ihan pirunkin vaan tuuli, niin siinä jälkimmäisessä vedossa niin se tuuli varmaan työnti vähän pitkä. Se varmaan oli muuten se. Mä mittasin, nyt alkaa aika lailla hurrikaani lukemat, että pikkusen joutuu ottaa pois, mutta ei ottanut tarpeeksi, mutta meni vähän vituusti pitkäksi. Joo, se tuuli oli paha. Se oli se. Se oli se, mutta tänään, kato. Tyyntä. Eli vetopäivä. Joo, eli tänään voi niinku tulla silleen niinku voi tuoda niinku ihan täydet sinne tokaan mutkaan. Joo. Joo. Ekasta tuli 83,7. Joo. Pikkujuttuja siellä täällä. Joo, ja siinä oli tuomarit jotenkin, toki siis joo, pikkujuttuja siellä täällä, mutta tuomarit oli aika tiukkoja. Oli, tiukka linja oli kyllä sillä oli niin aina jossain... siinä vaiheessa oli ainakin. Kyllä. Sanotaan näin, että siinä oli tiukempaa linjaa ja vähän vähemmän tiukempaa linjaa, miten se nyt sitten... Joo. Mutta joo. Mutta joka tapauksessa niin semmoista pisteet siitä ja toisesta vedosta sitten tuli... Koitettiin pikkusen tosiaan roikottaa pitemmälle sinne ennen ensimmäistä puolenvaihtoa, että se ei tarvitsi sitten tosiaan roikkoa käkkärillä niin paljon siihen tokaan mutkaan, niin tuuli paino vähän pitkäkseen sitten se meni se sisäklippi sieltä aika lailla pitkäksi, niin siitä tuli vähän vähemmän, että ne ensimmäisen vedon pisteet jäi sitten voimaan. Joo, ja sillä sijaa 27. Tänään ensimmäisenä 3-2 vastassa Superstara Jackson. Jep. Ei oo paha. Ei pahakaan. Ei pahakaan. Mutta voi laskea sillä niinku huoletta. Ei tarvitse sillä miettiä, että tuleeko mitään sen kummempaa kikkailua eessä ja menee varmasti alta pois. Ja alta vastaavana on kyllä kiva aina syötellä niin sanotusti menemään. Ei ole mitään ylimääräisiä paineita, eressejä, ei mitään, mutta tiedän itsekin sen, ajanut itsekin molemmin päin silleen, että niin kaikki olettaa vaikka, että esimerkiksi mä voitan ja joku tulee vastaan, niin kyllä siinä on aina semmonen, että vitsi kun tän häviäisi. Tai näin, niin kyllä siinä aina semmoinen omalainen ressi on, että tää on vähän niin kuin pakko voittaa. Kyllä. Ja nyt mä pystyn itse olemaan siinä tilanteessa, että mä pystyn ehkä yllättää tai ainakin yrittää omaa maksimiin, mutta se on ainakin tehtävä. Joo, nyt ei ole muuta kuin pelkästään voitettavaa. Niin, just näin. Ja siitä kun pääsee eteenpäin, niin ehkä sanoisin jopa, että napsun verran voisi jopa helpottua. Kyllä se helpottuu sitten, että oliko Nasseri tai Pesuri sitten seuraavaksi vastassa. Kummallakin oli omia juttuja, mutta tässä ekassa parissa saa kyllä sitten niinku syöttää täyden. Saa syöttää, taas vähän niinku ihan hyvin voisi olla vaikka Mastersin Final Battle. Kyllä, helpostikin. Ainakin Jackin puolesta. niin, jep. Ja joo, ei siinä mitään, toivottavasti reenit menee hyvin. Nämä on mun mielestä tärkeitä nämä reenit tässä tälle päivällä aina kun ne alkaa. Että ne pystyy hyvin niin kuin ajamaan ja saa hyvin toistoja. Ei olisi autossa tekniikkamurheita, saa semmoisen hyvän flown päälle. Kyllä. Rata on hyviä samanlaisia toistoja, hyviä puhtaita vetoja ja siitä sitten kaavioon. Niin se on niin paras ja tällaista lähdetään hakemaan. Joo, kohta pääsee treenaamaan. Ja säkin oot vähän laittaa aurinkorasvaa. Joutuu varmaan pikkukerroksen painaa ja ottaa vielä ilppikainaloon. Nykäsen yhden irti tuosta kärrystä ja aika lämpöisellä tuntuu keli, joo. No onneksi tuolla tornissa vähän, ainakin eilen tuli niin paljon, että joutuu laittaa takkia päälle, niin katsotaan jos tänään pärjäs ilman takkia, mutta ei tarvitsisi hikoilla ainakaan sen suuremmin. Näillä eväillä syöttelee. Kyllä vaan. Yes. Pikkusen oli kai etupään tolpan säätö muuttunut eilisestä. Oli varmaan itsestään auennut oikean puolen yläpää. Taisi olla kokonaan auki, niin sen kyllä näki. Niin otettiin se nyt takaisin, mutta ei päässyt enää sitten sitä sen jälkeen liidia ajamaan loppu kuulemma aika kesken. Niin
päästy nyt sitten sitä koittamaan, mutta pitäisi olla nyt samanlainen mitä se eilen oli, että ei sillä suurta muutosta. Joo. Nyt vaan näki tuossa ekoissa vedoissa, että aika laivalta näyttää, että keinuu sen verran, että jotain hauskaa on tapahtunut. Niinhän siellä sitten oli. Näillä mennään. Kohta vedetään sitten Jack Shanahania vastaan. Joo, siinä on kova luu kyllä, mutta kaikki on mahdollista täällä. Oo, meillä on kovat hampaat. On, nimenomaan. Ja ei sielläkään niinku sillä ihan täydellinen se liiti on, niin siinä on mitä vaan voi käydä. Jep. Guys have to just make their way to the start line, but these guys will be hanging around to the very last moment to pull up as Jack Shanahan opts to lead the higher qualifier. I think, yeah, I mean, I've never qualified high enough in anything to lead first. But I've never qualified. Mad man, that is Jack Shanahan. Big handbrake drag for Shanahan as he gets into outside zone 1. Dials on the angle. Look at Jarkko Jula straight onto the side of Shanahan. They both wobble a little bit in outside zone 3. Jarkko Jula, big dive backwards onto the rear. Transition. He's going to go Ollie on the inside as Shanahan sticks it. But like, no panic. So let's see here. He's on the brake. Jarkko hits him with the back end. That's like a little butt check you give to your friend when you're passing by. But Jack does a great job of not, kind of panicking in that situation. He's a driver that's used to getting hit. I mean, him and his brother, when they practice, it's basically a demolition derby. No niin. Kilpailut ruovittu. Joo, kilpailut ruovittu. Miten meni? No ei, totta kai toivotulla tavalla. Että olisi voinut mennä aika paljon paremminkin, mutta ehkä sanoisin näin lievästi pettyneenä ja vähän yritän itseäni lohduttaa, että... Tuulen piikkiin. Niin. Tuuli taas ihan perkeleesti. Ihan perkeleesti tuuli. Ihan perkeleesti. Koko ajan lirvahti tokamutka pitkä sylkässä. Laitaan sen piikki. Ei vaan siis toi valmistautuminen tämän kisaan niin ei todellakaan ollut niinku paras. Me rassattiin vaan ja tehtiin kärryä ja totta kai se oli ihan tietoinen homma. Että eihän näitä motorhomeja näitä tarvitsisi olla, vaan voisi olla vaan niinku, tiedätkö, vanha reseptiä ajaa. Mutta kyllä tää on taas kyllä kiva kun nää on ja nyt kun saa tähän vielä ajoon kuntoon, niin sitten on kyllä kaikki niinku erittäin hyvin. Mutta tää kisa, mä sanoinkin jossain vaiheessa kun oltiin syömässä, että ensimmäinen kisa pitäisi melkein olla harjoittelukisa, mistä ei pistetä katsotaan ja seuraavassa vasta ajetaan, niin se olisi ollut mulle tällä hetkellä täydellinen tähän tilanteeseen, mutta ei aina voi myöskään onnistua. Joo, siinä oli auton kanssa oli vähän kaikenlaista pientä, että onneksi kaikki niin kuin isommat komponentit nyt toimi, että niin. Seuraavassa kumminkin sit hajoaa jotain. Kyllä. Kerran mitä siinä oli muuten siinä reeneissä siinä iskari. No siis ensinnäkin tämän päivän reeneissä se unohtui aluksi laittaa alssi päälle, ei mennä oikein syttyä tonne tokaan mutkaan. Ei saanut, se kävi 2 kertaa putkeen vielä. Niin oli. Sitten sen jälkeen kun tultiin pyöriä vaihtaa, mä katoinkin siinä, että kelluu muuten aika niin kuin laivan lailla toi vehje, että pitää katsoa, että minkä verran siellä on napsua tolpassa, niin sehän oli toinen etutolppa yläpäästä kertynyt kokonaan auki.
Joo. Tää, Ja siis se tuntuikin silleen, että se tuntui tosi silleen niinku Andrew Flickinkin laitto, niin se tuntui niinku tosi semmoselle, että se menee niinku ihan älyttömän räväkkäästi ja menee silleen, tosi silleen jännästi. Ja Immonen sanoi kans siellä, että nyt ei oo kyllä Jorgi kaikki kunnostussa, että niinku, pitää pakko saada keulaa jäykemmäksi tai jotain. Ja sitten mä niinku, että joo, tehdään se muutos, että jotain tarvii saada. Ja ajoin tuohon varikolle ja mä oon niinku Immonille totta välittänyt tiedon mekaanikoille ja menin siihen Joonas rupesi napsuttelemaan säätöä ja katsoi, että mitä ihmettä, että oikean puolen etutolppa, niin säädöt mennyt niinku tosi softille. Ja siis ne oli pyörinyt ihan kunnolla niinku sinne päin ja ilman muuta kun pari napsuakin huomaa heti näissä BC-tolpissa, niin parikymmentä napsua näkyy aika hyvin. Kyllä, ja meillä meni koko reenit tänään silleen, että me ajettiin, että ne oli niinku retuperällä ja sitä puhuttiinkin just, että tarvii ottaa nyt ehdottomasti tähän meidän perustarkastukseen se, että myös ne iskaritolppien säädöt katsotaan, että ne varmasti on aina ajoon lähtiessä niin kohdalla. Eli taas opittiin jotain. Kyllä, juuri näin. No ei siinä sitten näillä reeneillä sitten kaavio ajelee ja Jacki vastassa siellä, ihan järkyttävän kovaa kuski, kaikki tietää vanha legendatyyliin drifting-piireissä ja ajaa tosi hyvin. Vaikka nuori kaveri onkin. Niin. Kyllä, mutta ajaa ympäri, talvella käy ajamassa jossain ja kiertää Mastersia ties kuinka monta vuotta. Mastersia ihan kärkipään kuskeja tietenkin. Kyllä. Ja sitä vastaan sitten ja taktiikka oli se, että meille ei menettävää vetää full send, joko se onnistuu tai se epäonnistuu. Ja tällä kertaa kostautui kyllä meille kyllä pahasti. Että. Tokassa mutkassa tuli vähän hittiä. Joo, seisissä oltiin. Niin Ja se menee 100% myös mun piikkiin. Immonen sanoo siitä ja mä olin Immonen laittanut replat kaikki puhelimesta. Kato, sillä aika pitkä pilkki tässä. Se tulee tosi rauhallisesti siihen, että se on oikeasti pitkä. Se ei tule heti vedolle siinä, että otattaa huomioon. Ja vielä just ennen lähtöviivalla sanoi, että muista se pilkki siinä, että se on sillä pitkä siinä. Ja sitten kun mä tuun siihen, mä ite niin että omasta mielestä tulin ihan ok, mutta kun mä yritän jarruttaa, mä katson, että ei vitsi mä osun siihen. Mulla on kaikki jarrut pohjassa, mä isona vielä kulmaa siihen ja sit vielä hitti siitä ja mä sanoin Immoselle, että no niin. Tätäkö sä tilasit? Siinä taisi vielä pyöräkin tipahtaa sen verran. Joo, niin että se teki vielä liukkaammaksi niin, siitä. Sitten niinku sora ei kauheasti siinä kohtaa hidasta. Ja sitten sen jälkeen Jacki otti itse 10-minuuttisen siinä, eli se osuma oli niinku mun vika. Ja sitten Jackille otti 10 minuutin breikin siinä, kävi varikalla katsomassa kaikki autossa ok. Ja kuulemma sillä oli venttiili mennyt niin vanteesta rikki, eli se vuoti ilmat pihalle siitä. Ja Jacki sai luvan vaihtaa siihen uuden niin kuin vasemman puolen takapyörän. Ja se ajoi silleen, että toisella puolella oli uusi vanne ja rengas ja toisella puolella oli käytetty. Ja me kysyttiin vielä sitä, että kun sääntökirjahan sanoi, että ei saisi vaihtaa renkaita, ja me kysyttiin sitä, että jos meille itselle tulee vastaava tilanne, niin saahanko mekin niin joskus vaihtaa siihen niin uusi rengas. Ja tuomarit kävi tässä meidän luona ja sanoi, että joo, että siinä oli ollut tämmöinen keissi ja se oli se mikä tämä? Joo, tämä Mastersin tämä Technical Master Chief, joo, niin oli sitten hänen luvalla saatu vaihtaa kokonaan uusi pyörä siihen. Kyllä, ja se on mun mielestä siis mahtavaa näissä Mastersin säännöissä, että tavallaan vaikka on joku tietty juttu mitä mennään, niin tämä ei ole kuitenkaan mikään FIA-alainen ja nämä pystyy itse täällä vähän katsoa kaikki nämä säännöt sun muut. Ja ihan samalla jos se osuisi itsellekin omalle kohdalle, niin olisi tosi kiva, että vaikka sääntökirjassa sanoo, että sä et saa vaihtaa rengasta, mutta itsestään selvä homma, että mun piikkiin se olisi mennyt ja Jacki saa vaihtaa sen, niin mun mielestä se meni ihan oikein. Että se sai vaihtaa sen yhden pepeen. Niin. Ja ei mitään. Seuraavaksi olisi Espanja. Kyllä, pari viikkoa vaan, niin Mika lähtee siitä vetämään. Mika lähtee vielä vetelemään. Mikalla on mennyt muuten hienosti kisat. On ajo sujunut kyllä koko ajan. Täytyy kyllä hattua nostaa silleen, että homma toimii siellä. Joo. Että upeasti on kaveri päristellyt myös. Joo. Ja meillähän menee nyt kalusto suoraan tästä Espanjaan, että se ei tule välissä Suomeen. Ja on vaan tosiaan jo
näiden kisojen välissä on 2 viikkoa, kun se on 1 viikonloppu välissä ja sitten on, Joo. sit on Espanja. Niin. On niin lyhkäinen väliin, niin paremmin pitää se auto sitten täällä eikä tuoda sen takia sit Suomeen. Toki olisi ollut hyvä, jos olisi päässyt vaikka ensi viikonloppuna ajamaan vielä tuolla Chaserilla jossain, mutta tekee kyllä myös hyvää olla pari viikkoa tuossa niinku perheen kanssa ja kotona ja tiedätkö, töissä ihan normaalisti sun muuta ilman, että ei voi tehdä mitään, kun ei ole mitään. Niin. Kaikki on menossa. Kyllä. Niin se tekee kyllä varmasti kanssa hyvää ja ehkä me ollaan valmiimpana sitten Espanjassa. Kyllä, ehdottomasti näin. Ja Espanjassa vielä, jos joku miettii, että okei, no nyt ei saa sitä reeniä, mutta Espanjassa on vielä erikseen 1 reenipäivä lisää ja siellä saa vielä lisää penkkiaikaa. Ja sitten tulee vasta niinku lajittelupäivä, milloin on myös reenit ja näet. Siellä Espanjassa pitäisi olla hyvin reeniä kyllä. Joo, sellainen suunnitelma ilmeisesti ainakin oli, että tulis 1 ekstra treenipäivä nyt. Oliko peräti kaikkiin seuraaviin kisoihin, paitsi Puolaan? Kyllä. Jep. Niin, se kuulostaa hyvältä. Joo. Sen ymmärtää jo, että se Puolan areenavuokra ei välttämättä ole kovin halpa, niin Mutta Immonen voisi kyllä periaatteessa pistää sinne vähän pätäkän molemmin. Ai jaa. Että laitetaan vaan. Joo, laitetaan vaan. Pari päivää lisää siihen reeniä. Niin, joo. Kyllä. Mut ei mitään, siis keli on ollut upea täällä ja kaikki on ollut muutenkin tosi hauska kausi alkanut ja näkee taas muitakin tiimejä ja kaikkea, niin on kyllä niinku sen puolesta kyllä nauttinut tosi Kyllä, hyvin. mukavahan täällä olla. Kyllä. Eikä se, niin kuin tiedätkö, jos jossain kisassa menee huonosti tai jotain, niin ei sitä pidä mitenkään lannistua tai masentua tai mitä tällaista. Semmoista tämä drifting on. Joskus niinku menee paremmin ja jos pieni virhe, joskus isokin virhe ja heti ulkona ja pakataan kamat ja se on näin, mutta se on pelin luonne. Ja... Kyllä joo, ja ainahan näistä niin kun, tappioistahan oppii. Kyllä, jos koko ajan voittaisi, niin ei oppisi ikinä mitään. Niin, kyllä. Jes, ei mitään. Kiitoksia vielä Immoselle hyvästä spotteriduunista. Ja... Siinäpä tuo. Hyvä, mennään eteenpäin. Joo.